Olemme Panssarimuseolla Hattulassa, tarkemmin Parolassa. Tänään on kevätsavutus, joka on Panssarimuseon, Panssarikillan ja mobilistien tämmönen perinteinen vapputapahtuma. Tämä on jo useamman kerran järjestetty. Tämä on tarkoitettu kaikille ihmisille. Tietysti eniten on vanhoista ajoneuvoista sekä vanhoista panssarivaunuista ja muista kiinnostuneille, mutta täällä on ihan kaikenlaista lakumyyntipisteestä ihan sitten ajonäytöksiin luvassa. Onneksi meillä on nyt hyvä sää, tämmönen keväinen raikas sää, aurinko paistaa, niin ei tässä, toivottavasti ihmiset nauttii hyvästä kevätpäivästä ja vappupäivästä. Tervetuloa Parolan Panssarimuseoon!